Kun mietin elämääni, huomaan sen olevan täynnä vastakohtia. Mutta eniten ne kaksi vastakkaista polkua, joita olen kulkenut, ovat tehneet minuun suurimman vaikutuksen. Toinen näistä poluista oli ihana lapsuuteni ja toinen on kokenut vanhuuden ikä, jossa nyt kuljen. Lapsuuteni oli aikaa, jolloin maailma oli täynnä ihmettä ja seikkailua. Muistan, kuinka juoksin paljain jaloin Balaton järven rantahiekalla, rakentelin hiekkalinnoja ja nautin auringonpaisteesta. Jokainen päivä oli uusi mahdollisuus oppia jotain uutta ja jokainen ystäväni oli kuin aarre. Asuimme omakotitalossa Budapestin vuoristossa, missä vallitsi yhteenkuuluvuuden tunne. Naapurit olivat kuin perhettä ja juhlat olivat täynnä naurua ja iloa. Muistan ensirakkauden makeuden ja sen, kuinka sydämeni löi kovemmin joka kerta kun näin hänet. Nuoruuteni oli täynnä intoa ja haaveita. Ajoin unelmieni perässä ja kohtasin monia vaikeuksia matkallani. Kun elämä ei pysähdy lapsuuteen, niin minäkin kasvoin, aika kului ja minusta tuli aikuinen. Elämä on kulkua pitkin mutkaisia polkuja ja minä olen kulkenut omiani. Sain omia lapsia ja elämäni täyttyi huolenpidosta ja vastuusta. Olen kokenut paljon haasteita, jotka ovat piirtyneet sydämeeni joskus kuin arvet, mutta samalla olen oppinut antamaan ja ottamaan vastaan rakkautta. Sekä arvostamaan elämän kauneutta ja sen monimuotoisuutta. Kun menetin rakkaimpiani vanhempiani, ymmärsin, miten arvokkaita he olivat olleet elämässäni. Suru opetti minulle, että rakkaus ei koskaan katoa, se vain muuttaa muotoaan ja jää sydämeen ikuisesti. Aloin arvostaa jokaista hetkeä niiden ihmisten kanssa, joita rakastin, ja annoin heille kaiken rakkauteni. Menetykset tuntuivat musertavilta, ja elämän haasteet tuntuivat joskus ylivoimaisilta. Juuri näiden hetkien kautta opin, että elämä ei aina kulje suunnitelmien mukaan. Se voi olla arvaamaton ja oikukas, mutta siinä piilee myös sen kauneus. Elämäni ei ollut aina helppoa, mutta opettikin, että haasteet voivat tehdä meistä vahvempia. Ne voivat avata uusia ovia ja mahdollisuuksia, joita emme olisi muuten huomanneet. Opettelin olemaan kiitollinen pienistäkin asioista ja löytämään iloa arjen yksinkertaisista hetkistä. Kun kohtasin uusia ihmisiä elämässäni, aloin antaa rakkautta avoimesti ja vilpittömästi. Tajusin, että rakkaus ei lopu, vaikka sitä antaisi pois. Se kasvaa ja moninkertaistuu, kun jaamme sen muiden kanssa. Opettelin olemaan antelias hymyssä ja ystävällisyydessä, sillä ne voivat tuoda valoa toisen ihmisen päivään. Nyt, kun katson taaksepäin elämääni, näen sen kauneuden ja monimuotoisuuden. Olen oppinut, että vastoinkäymiset voivat olla lahjoja ja että rakkaus on voimamme suurin voimavara. Vaikka olen kokenut menetyksiä ja haasteita, olen myös oppinut arvostamaan jokaista hetkeä ja kohtaamaan elämän avoimin mielin. Elämä on lahja ja sen kauneus piilee sen monimuotoisuudessa. Vaikka olen kokenut menetyksiä ja haasteita, olen kiitollinen jokaisesta päivästä, joka minulle suodaan. Olen oppinut antamaan ja ottamaan vastaan rakkautta, ja se tekee elämästäni merkityksellisen ja kauniin. Kun viimein saavuin vanhuuden ikään, huomasin, että olin kokenut elämän monia vaiheita. Matkallani olen kokenut paljon iloa ja surua,
mutta samalla olin oppinut arvostamaan jokaisen päivän ainutlaatuisuutta. Olin saanut elämältä paljon opetuksia ja viisautta. Nyt vanhan tammen juurella katsellen auringonlaskua ja kuuntelen lintujen laulua. Vaikka nuoruuteni on jo kaukana takanapäin, en ole menettänyt uteliaisuuttani elämää kohtaan. Olen oppinut, että jokaisella elämänvaiheella on oma merkityksensä ja että ne kaikki yhdessä muodostavat elämän rikkauden. Kun lapsenlapseni tulivat luokseni ja kuuntelivat tarinoitani, tunsin, että olin löytänyt uuden tarkoituksen elämällä. Jaoin häiden kanssaan lapsuuteni muistoja ja vanhuuden viisautta. Tajusin, että tarinani ja opetukseni voivat elää edelleen häiden kauttaan. Elämän suuret vastakohtaisuudet, ihana lapsuus ja kokenut vanhuuden ikä ovat yhdistyneet minussa. Ne ovat tehneet minusta sen, mikä olen tänään. Vaikka olen kokenut menetyksiä ja haasteita, olen myös oppinut arvostamaan elämän kauneutta ja sen monimuotoisuutta. Elämä on ollut matka vastakohtien maailmassa ja olen kiitollinen jokaisesta hetkestä, joka on tehnyt minusta sen, kuka olen nyt.